on käytössä tää Jonkon suunnittelema taktiikka, tekniikka. Eli tää kapula onkin perseen alla eikä tuolla satulla alla. Ja tässä lähestytään näitä kohtalokkaita hetkiä, eli toiseksi viimeistä jyrkkää. Siellä nyt tovi vielä vierähtää, mutta toistaiseksi voisi ainakin sen verran sanoa, että ainakin tää on epämukavampaa kuin se, että se on tuolla tolpan tyvessä. Mutta toisaalta tuntumassa on se hyvä puoli, että tässä on ainakin tuntee, että missä vaiheessa se on lipeämässä tuota helvettiä. Mutta kyllä toistaiseksi vaikuttaa siltä, että mä mieluummin tyriin muutaman nousun, kuin pidän tätä kapulaa hanurissa. No niin. Luuskautin takas satulla alle, he vaan jaksaa. Ei jaksa, ei pysty, ei kykene. Mä en tiedä vaikuttaako se asiaan. Mä tässä äsken speksailin jostain itekseni, että jos kuski painaa 100 kiloa niin kuin minä ja sitten tää pyörä teki 20 kiloa lisää, niin kampeekahan se sitten isommalla voimalla toisaalta tuota kapulaa ainakin johonkin suuntaan. Tämä en nyt nestehukalta niin pysty päättelemään fysiikan tuntemukseni perusteella, että mihin suuntaan se kampeaa sitä ja varsinaisesti, että minkä takia. Pitää varmaan sumplia, kunhan pääsee vaikka kylpyyn täältä. Tilanne on tosiaan niinkin kätevä, että on työhommissa tuossa Scandic Laajavuoressa puolen kilsan päässä ja pyörä mahtui mukaan, niin pitihän tänne tulla kokeilemaan. Ollut vaan sen verran täys viikko, että tälleen torstaina kerkes kokeilemaan. Onneksi nämä kelit nyt pysy kuitenkin hyvinä. Se olisi ollut aika klassikko, että ensin on 3 päivää hirveä helle ja sitten kun jaksaisi ja ehtisi lähteä pyöräilemään, niin olisikin ukkostanut ja satanut kaikkea mummosta lähtien. Ja nyt alkaa olla kyllä viimeinen lasku. Ja samaan sitten töitten takia on jalat sen verran hapolla. Alkaa hapottaa. Ja väsyneenä sitä sitten taas hölmöilee ja lipsuilee. Ja sitten ollaan naamallaan ja oi voi kun oli kurjaa. Ei näköjään ihan heti ainakaan tulossa ketään. Mennään nyt tää mutkapätkän kanssa. Ihan hyvä kun ajoit niin vähälle. Tää on tämmöstä. Joo, tossa. Oli jotenkin kapea tuo. Näin.
takaboksi.